Moikka! Mun nimi on Saaka ja tällä videolla mä kerron teille Yoga Nidrasta, tutkimustiedosta Yoga Nidraan liittyen ja miten mä itse aloin harrastaa sitä. Yoga Nidra on syvä rentoutusharjoitus, jossa osallistuja on mahdollisimman liikkumatta ja seuraa ohjaajan ääntä, jossa tehdään tietynlaisia hengitysharjoituksia ja sitten käydään läpi kehon osia. Niihin voi liittää myös tämmöisen sankalpan, eli positiivisen aikomuksen, tämmöisen positiivisen elämän suunnan, mitä haluaa seurata, ja semmoisen sisäisen viestin itselleen, mitä haluaa työstää. Esimerkiksi olen turvassa, olen rakastettu. Sitä ei tarvitse silleen päättää siinä harjoituksen aikana. Se yleensä tulee sitten jossain vaiheessa itselle niin kuin semmoinen vahva tunne, että on semmoinen kalppa ja tätä mä haluan nyt työstää. Yoga Nidrasta on tosi paljon ihan tutkimustietoa. Andrew Hubermanilla on asiaan liittyen tosi hyviä videoita ja hän on myös linkannut sivuille niin paljon tämmöisiä artikkeleita, joissa on käydään nämä tutkimukset sitten ihan läpi perusteellisesti myös, mutta monet liittyy siihen, että esimerkiksi unettomuuteen on saatu tosi hyvin apua Yoga Nidrasta ja keskittymiskyky on parantunut osallistujilla. Ja myöskin tämmöinen luova työskentely on silleen syventynyt ja semmoinen luova ajattelu mahdollistunut, koska se vaatii kuitenkin semmoisen stressittömän tilan, että ihminen pystyy tämmöiseen luovaan työskentelyyn ja stressi vähenee Yoga Nidran myötä, niin myöskin sitten tämmöiset monet positiiviset asiat sitten elämässä alkaa lisääntyä. Mä itse aloin harrastaa Yoga Nidraa silleen, mä oon tosiaan Andrew Hubermanin näitä luentoja seurannut jo pidemmän aikaa, että hänellä on todella mielenkiintoista tutkimustietoa ihan kaikkeen liittyen lisäravinteisiin ja aivovälitteaineisiin ja vaikka kuinka paljon muu elämäntapaa muutoksiin, että minkälaisia pieniä positiivisia muutoksia voi tehdä päivittäisessä elämässä, jolla on sitten iso kumulatiivinen vaikutus joka suhteessa sit pitkällä tähtäimellä. Ja Andrew Huberman mainitsi sitten yhdellä videollaan, että Yoga Nidra parantaa keskittymistä ja mulla itsellä on sellaiset tärkeimmät tavoitteet ollut just silleen energisyyden lisääminen ja keskittymiskyvyn parantaminen ja just tämmöinen keho-mieli-yhteys ja läsnä oleminen ja stressinsietokyvyn parantaminen ja päätin silloin sitten kokeilla sitä ja aloin huomaamaan ihan heti vaikutuksia just unenlaadun parantamiseen, että se keskittymiskyvyn paraneminen, niin siinä kesti sitten vähän pidemmän aikaa, että sen alkoi huomata, mutta joitain kuukausia, mutta se oli sitten ihan selkeä, että kun se alkoi tulla, niin se sitten vaan silleen vahvistui. Mä usein teen sitten päivänkin mittaan Yoga Nidraa, että jos tuntuu, että nyt alkaa ajatukset harhailla eikä oikein nyt läsnä niin se toimii sitten nykyään tosi nopeasti.